lyhyt oikee rippus kuuhun. Varo koo vasen suhtuun, heti oikee kaks. Koo oikee plus ja pitkä koo vasen plus kaks. Oikee nopee plus kapenee kirraa pahasti. 4. Vasen 3, pitkä vasen nopee miinus. Heti viru pitkä oikee nopee plus. Heti koo vasen plus oikee huomio vesi yli tien ja pitkä vasen täys vettä. Jatkuu vasen rippus vähän. Vasen 4, vasen 2, tiukka servo oikee risteys. 5. Pitkä koo vasen plus 7. Pitkä koo oikee plus 8. Vasen eri suppu, heti lyhyt oikee eri, pitkä suppu 3. Lyhyt oikee eri 6. Lyhyt vasen eri, heti lyhyt koo vasen plus jatkuu. Koo oikee. Ja koo vasen miinus suppu. Ja oikee 2. Pitkä vasen nopee plus. Ja helppo vasen 3. Ja tuo pitkä nyppy oikeelle 15. Vasen nopee plus 3. Hae vasen. Heti koo vasen kapeen aukeen. 6. Pidä oikeella vasen. Heti oikee eri plus 110. Oikee 2. Huomio vasen eri helppo kapeen aukeen. 100. Vasen täys 120. Huomio pitkä oikee nopee aukeen heti vähän. 2. Pitkä vasen nopee plus. Koo oikee aukeen heti spoori alussa. 5. Lyhyt vasen eri kivi sisällä 4, pitkä vasen nopee plus helppo 3, pyrun pitkä oikee nopee plus helppo, heti vasen ja oikee kirraa nopee plus. Pitkä koo vasen plus 5, koo oikee miinus, heti pitkä vasen nopee plus kirraa vähän 2, pitkä koo oikee tiukka. Nopee varo sisään 8. Pitkä vasen nopee tiukka aukee. Ja piru pitkä koo oikee miinus tiukka. Huomio 2. Hae piru pitkä oikee nopee. 5. Roskaa jarrutuksessa koo vasen miinus kapeen. Heti lyhyt oikee eri 4. Hae pitkä koo vasen plus kapeen. 2. Huomio pitkä oikee nopee miinus. Ja piru pitkä vasen nopee miinus. 7. Pyrumitka oikee nopee miinus. 5. Pyrumitka vasen nopee miinus kapee. 2. Pyrumitka oikee nopee miinus kirraa vähän. Ja pitkä vasen nopee miinus kapee aukee. 3. Pyrumitka oikee nopee aukee vähän ja pitkä servo vasen. Ja vasen 15, vasen nopee tiukka, pitkä koo oikee, 2, servo oikee kirkaa, ja koo vasen.